Terve, terve! Laukkuryssän poika Lehto matkailee. Katselemme täällä, emme havis Amandaa, vaan Tallinnaa Tarton matkalla heinikoita. Paljon muutahan täällä ei juuri näykään. Ei näy Baltian juutalaisväkeä kuulemma, ne pistettiin halkopesään. Eikä näy, ainakin näin on väitetty. Ja katsokaa, kattohaikaroita. Tämä oli matkamme 4. haikaran pesä. Toinen pesä, jossa oli lintujakin, niin oli jopa kaksitellen, ei sentään paritellen, vaikka parina olivatkin. Ja tässä oikein hyvää virolaista halkopinoa ja kivirakennusta. Nurmsia, tuolla lisää haikaroita, siellä oli poikasiakin näkynyt, huomasitte. Ja siellä, nyt tulee, nyt on luontodokumenttia. Siellä haikarat, kylläpä nyt kannatti Laukkuryssän toimia luontoa katsellen, tuli kerralla Ja siellä, missä siellä on? Siellä jossain varmaan on piilossa viidakon. Täällä kuulemma metsäveljiäkin ollut ryssääpaossa sotien jälkeen tuikkimassa piippalakkeja perseeseen. Siinä on virolainen nopeustutka. Kertooko se, että me ollaan ajoissa? Ei siis ylinopeuksissa. Kovasti on ränkkyä puutoa. Laukkuryssän poika, luontotutkija Lehto, kuriiripalvelu Tampere, yrittää tapailla. Mustalaisleiri muuttaa taivaaseen säveliä ilman taikamattoa ja Korania. Koraalikirjakin jäi kotioon. Halullisten sielujen hengellisiä lauluja 1700-luvulta lienee vanhin koraalikirjamme, virsikirjamme, jota ei ole laulettu pitkään aikaan. Mutta asia asiana, olemme käytettävissä. Oli sitten jatsarit tai muuten vaan laakerikengät jalassa kaikille, jotka maksaa käteisellä ennen matkaa. Toimimme, emme tsaarin kuriirina, vaan ukri-pukri kuskina kuljettaen mitä henkilöautoon mahtuu ja siinä samalla ihailemme nähtävyyksiä. Ei muuta kuin oikein komiaa suvipäivää kesäkuun viimeisellä viikolla. Nauttikaamme vapaasta Virosta. Tosin Eurostoliiton lipun alla, mutta näissä olosuhteissa Eurostoliitto parempi kuin Neuvostoliitto. Yhteydenotot sallittu ja videolla näkyvissä yhteystiedoissa pyrimme palvelemaan tilanteen mukaan.